No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin, ja tänään pelataan Euro Truck Simulator 2. Tuossa oli vähän teknisiä ongelmia, tuon mikrofoni oli mennyt väärään paikkaan tuolla takapaneelissa tietokoneella, niin ei saanut toimimaan äsken, mutta nyt toimii. Joo, pannaan tuosta noin, niin Euro Truck Simulatorista tuosta aletaan pelaa, ja 19. syyskuuta ollaan pelattu edellisen kerralta. Tätä Euro Truck Simulatoria. Nyt ai niin, tää piti katsoa tosta, kun me laitetaan siihen. Joo, siellä homma. Kyllä. Siitä se lähtee. Emme ota tästä nyt tätä Steamia isolle näytölle. Tämä tulee isolle näytölle. Sieltä se lähti. Tunnin video pannaan tosta. Tää on siis, tää on nyt tällä tavalla. Tällä tavalla. Niin, tästä se lähti taas tavoitella sitä. Nyt on iltapäivä, niin tuolla vähän hommissa tuolla töissä ulkona, niin en tässä päivällä ehtinyt sitten, tai iltapäivällä ehtinyt tekemään tätä. Niin nyt kun pimeä tuli ulos, niin nyt on taas aikaa tehdä. Video numero 487, 11. sunnuntai 2. lokakuuta, ja tänään on lauantai 1. lokakuuta. Tämä on siis Euro Truck Simulator 2-peliä ja osa 5. Ja tavoitteena on saada nyt sitä rahaa taas lisää kerättyä tässä tunnin aikana. Ja että saataisiin joskus se oma auto. Ei ole nolla A, omistamisautot nolla. Aikaa kun on pelissä 2 päivää, 14 tuntia ja 4 pelattu 5 tuntia. Olisiko niin paljon pelannut jo? Kuljetuksen on hoidettu 11, kuljettuja teitä 6% ollaan kuljettu. Jatka peliä, kyllä. Ajettu matka 2895 kilometriä intoilijatasolla ollaan 5. Ihan minun näköinen ihan toi nuorena. Minä nuorena en miettinyt, en tiedä onko nykyään ton näköinen, mutta nuorena oli tuo näköinen. Joo, sen takia on vähän nuoruuskupi. Joo, nyt mennään tästä näin. Mitäs intoilijamassikka nyt saavuttanut? 3519 XP-pistettä. Pisteitä kun ajettu matkaluokitus 1.7. Urakehitys. Mikäs se on sitten se mun urakehitys? Ai, aika hyvin noussut tohon. Ah, nyt on tullut toi intoilijataso tohon. Aika semmoista keltanukkatasosta mennyt tonne. Niin päivittänyt. Nyt on tavoitteena tää intoilijataso. Selvä homma. Taso 6 on täällä. Joku sanoi, että hän on silloin tässä tasolla hän on. Oli niinku silleen, että eihän tää tasot kertoo vasta siitä, mihin pääsee tasot. Tässä on se, missä tällä hetkellä ollaan. Joo, semmos, mistä sitä pääsee pois? Se on tuolta, no pannaan se pois. Mikäs toi taidottaa? Onko taidoissa mitään? Ei oo yhtä, nolla on tänne pituusmatkaa. Sano jo vähän pitempiä matkoja. No joo, katsotaan nyt mitä tässä tunnin aikana ehti ajaa tai suunnilleen. Jaha, tossa on kartta. Katsotaan vähän karttaa, mitä ollaan saatu aikaisemmin. Mites tää menee täältä? Mites tää? Tämähän suurentaa tänne. No niin, tästä voi oikealla nappulalla siirtää. Tuolla alueella on ajautuja. Noita teitä ollaan tähän mennessä ajautuja. Sitten noita teitä ollaan. Mikä toi terni? Onko siellä? Mikä tää on? Terni. Tää meidän pesäpaikka. Onko meillä terni? Ternissä tullut vai ollaanko me tällä hetkellä Bernissä? No en tiedä. Joo, semmoista se perässä. Mennään katsoa tonne. Töitä. Kai se pitää alkaa töitä tekemään sitten, että saataisiin sitä rekan ostoa. Että meillä on nyt rahaa 38 000 ja rekka maksaa 100 000. Mä en tässä maksa. Ja pankista. Mitäs pankki tarjoaisi? En kyllä ota pankkilainaa. No eikö 100 000 saisi 2828 euroa päivässä. Huhhuh. Kun säästää ne rahat, niin tarvitsee maksaa pankki, voisi lainata 500 000 jopa. No ei kannata lainaa. 38 000 menetystä aikaa, mutta eihän tarvitse maksaa myöskään niille sitä korkoja. Kyllä, ei me tarvita nyt ottaa pankista autoa lainaa. Se on vähän semmonen asia. Tai mitäs tossa sähköposti, onko joku lähtenyt sähköpostia? Voidaan auttaa kasvamaan, sanoo pankki. Kuljetus omalle kalustolle. Jaha, semmonen. Paikallisella pankkiin keskustuksesta.
tänne pankkikeskuksessa tänne. Joo, pankki se yrittää rahaa tarjoa. Niin mennään töitä hakemaan vihdoin. Hankki oli töihin palkkaan. Palkkaudu ammettu kuskis, jaahan, mihinkähän mennään. Sitten keltaiset on niinku niitä reittejä, mitä me ollaan ajettu tähän mennessä. Sitten noin valkoiset on niitä, mitä ei ole. Painesäiliö olisi tämän kaikki tuottavia. Painesäiliö, joku jyrää jättäisi vielä tässä johonkuun 67. Kaivinkone, se olisi aika siistiä ajella varmaan kaivinkonetta. Jos ottaisi ton kaivinkoneen. Vaikka se niin paljon saa rahaa tuossa painesäiliöstä olisi enemmän. Oi oi, painava kai. 24 tonnia painaa kaivinkone. 24 tonnin kone. No se me otetaan, ettei me halutaan, ai tuolla. Me ollaan ajettu tuon ennen. Me ollaan ajettu tuon reittiä ennen. Mikäs tää olisi? Tää olisi joku uusi reitti vai? Sitä pois ei saa. Katsotaan ne hyvä astiasto ja ne tonnet. Ja tonne me ollaan ajettu tuon kaivinkone reitti aikaisemmin. Trukkeja. Ei sitä. Mitäs täällä eteenpäin mennä saa? Lohivivettä, Dionista, se on sama, vesitankki, riisiä, Luxemburgista alankumaihin. Häh, 3 tonnia painava helikopteri, voi Englantiin päässä se helikopteri. Vieräs mulle helikopteri nyt Englantiin, ajetaan Ranskasta helikopteri, tää me hoidetaan, helikopterikuljetus, en tiedä mikä tää. Mitä tässä tulee? Tästä käydään Iso-Britanniassa, Ranska Iso-Britannia. Nyt mennään ajamaan helikopteria. Ei tästä kyllä rahaa niin paljon tule, mutta nyt ajetaan helikopteria. En taas muista mitään nappuloista, mitä pitää tehdä. Nyt on pimeä. Yöllä, kun mä joudun ajaa tätä. 2 oli se, että mä pääsen tänne. Ja tommonen helikopteri tuolla. Ei, missä se lavat on? Lavat, lapoja siinä ei ole. Ja siis tästä on helikopteri tossa. Sit puuttuu lapaset. Lapaset puuttuu. Mites päin tää menee sitten? Tosta. No niin, mut eihän tästä. Mennä pitää tästä nyt asti. Älä on se valo. Pannaan valo. Pidemmät valo. Pitemmät valot, että mä näen. Missä ne vilkut oli? En mä muista enää vilkkuja. Minä sitten. Luxemburgin tonne lähteessä. Mä en näe mitään. Pitäisikö laittaa sitä kauemmaksi tuo viire? Tuossa on liian alhaana. Tuossa varmaan on liian siellä. Nyt se tulee, onko se lavat missä? Oho, mä pääsen suoraan. Tää on vaikea ajattaa. Mulla on ihan tarpeeksi työtä. Joku sanoo, että aja hytis, paskat ja aja hytis. Hyvä, kun kästäre sun pystyy ajamaan. Tää on vessalla. Tarviiksi mulla on pelissä ajaa vaikka aitaa päiten, eikä maksa mitään. Mutta tää kun ajat aitaa päiten, menee kauheasti rahaa. Kolarit maksaa ihan hirveästi. No tässä niin taas tuntumaa tästä, niin sittenhän tää sujuu. Tää vaan pitää muistaa taas olla varovainen tässä. Sen takia tässä ei hyvä keskiväällä nukuksista tai puolimia jälkeen parane ajalla näyttää. Meinasi viime yönä käy vittin alkaa ajaa enää 3 aikaa yöllä, kun ihan silmät ristissä. Itte. Tänään voi itään varmaan tästä punaista. Helikopteri voi tippua. Ei ole se kiinni jollaan sentään. Semmonen helikopterin kottero. Etituliautoista! Onneksi on hyvät valot. Ei, mitkä tää menee tonne. Niin mä menen tästä. Siihen tonne, kun mä käyn. Siihen pysähdy. Vauhtia. Jossain kiveyksessä on nyt täällä. Se on keskemmällä. Se jäi kiveykseen kiinni, reumakiveykseen. No, menee mitä vauhtia. Sitten tähän tuli nopeutta. Se on poliisi. Ei oo. Mä ainakaan vielä alkaisi ajaa mitään muitten tommosia ajoja, tuossa on muitten tuolla
yksi serveri. Tässä on ihan tarpeeksi omaa, jota yksi lailla serveri. Se ei ole, no viisnaava sinne menemään mukaan. Siis toi oma auto nyt tää väliä silloin sitten kävi. Jos joku haluaa törmäillä siellä semmosia, minkä itse sinne törmäillä. Mä oon nähnyt semmosen videon, että siellä on tuo spannatus, jos siellä törmäilee liikaa. Mulla ei oo haluja spannata kiniä, jos kun semmosen maksaa ensiksi semmosen itsensä tai joku tuo silmanen sitten alas. Tää on ihan vaikea. Tässä ajaa, kuka se on sataa, siellä on satasen. Mennään keskeltä. Mistä keskeltä? Mennään keskeltä suoraan tästä. Ei oo liikennevaloja. Tässä kautta olla vähän alempaa. Mä en oppaa noihin kaikkiin liikennemerkit, noihin hyvä. Mä näen mitään, kun se vetää, mutta on suoraan mennään. Nyt se ei mene. Helikopterikuljetus. Aika kivan näköinen. Missä nämä lavat menee? Onko ne mennyt eri lähetyksessä varmaan? Tulee polarisen auton kanssa. Menee mulla 50. Mä pääsen raktorilla 50. Kolku pyörääkin on sen ajan kovempaa. Juppukunnas oli tavan alta. Alamäessä. Saatana tuu! Kylkiin törmäsin tuohon bussin linjautun kylkeen. Ei aina jonottais mulle kyllä, mutta juttu. Minkään vaan. Ei tee sama vie. Mä väin jo eka kerran tuossa suoraan, niin siinä sitten huomasin, että sehän on henkilöautoille. Tarkoitettu. Täällä on reunas tää rekka. Mä kiinni aikaisemmin tein vielä, kiitos. Ettei, minkä ne. Hyvä vaan kaulukinen sinne. Pitää maksaa, mistä se läpi. Mikä se on viimassa? Sitä tie tuli. Niin, enteri. Sinne meni rahat. Niin, mennään sinne. Ei tarvitse maksaa enää. Maksaa. Taas meni rahaa. Tässä onneksi ei itse tarvitse maksaa. Menee rahoista. Toisaalta palkkiotkin muiden ajoissa on paljon paremmat tässä. Ja näitä ajoja. Pimeis, mä oon saanut päivällä. Sitten, että mä tässä menee varmaan sen paljon, kun mä ajan. Mä nyt joudun ajaa pimeis sitten tässä. Tää varmaan menee aina siinä, että mä jään edellisen kerran tallennolle. Se on sitten siinä ajettua pimeis taas. Sitten tulee joku bensalle, että tulee. Tää hiljaa.
tarvii kolme rajoita tämmöset tietet. Ne kiviututtaa kyllä. Näinkälä ei kiviututta. Että kyllä ne pimeässä ei uskalla ajaa ohikaan näistä autoista. Kaikki menee ohi, kun mä pääsen kuulemaan. Se ajaa samaa vaihtoja kuin noin, mutta sit kun tulee jyrkkä mutka, niin se on ulkona. Auto meinaa. Välistä bensaa ei. Kaukolille. Sehän joutuu vetämään jarrun. Ja jarrun pohjaa, kun joku kuuluu kiivari tuli eteen. Ei. Nyt on pakko vetää jarruja, koska toi mutka on tommonen hankala mutka. Mulla on nyt ei oikee tää nyt. Tuvahtaa vielä tähän rattiin. Tää pimeäs ajo ei oo. Ei oikein sellaisen, että tässä ei näe mitään. Ei kauhean pitkälle näe tuota tilannetta, että tuossa on oikein sellainen pomppaa vaikka hirvi päästä tiedä tai karhaa. Siihen,
liikaa pensaa täytyy. Mitä pohjassa pidetään sitä ruotsista? No itselle mitään maksaa täällä. Paljon tänne menee pensaa? Aika paljon se menee. Saatte 200 litraa mennyt jo. 403 litraa otti bensaa. Aika paljon otti bensaa. 400 litraa otti bensaa. Ei. Mistä mä pääsin pois? Täältä vaan ajaa. Mikä toi tie? Eikö se menee sinne? Mä voin ajaa tästä. Täällä on jotain tavara-autoja. Parkissa. Tää tuu tänne. Täällä joutuu nukkumaan sitten täältä ja pakollinen tauko. No ei pystytään pakollista taukoa. Tai siis sitten jos pitkä matka ajetaan, sitten meidän täytyy, tai siis mun täytyy varmaan sitten tehdä, jos mulla on pitkiä kuljetuksia, niin tehdä kahteen videoon pitkä kuljetuksia. Enhän mä millään ehdittää tunnissa jotain toisen puolet Eurooppaa toisella puolella. Näin se on. Sitten ollaan tien päällä yhdessä kuljetuksessa, pitkiä kalliit kuljetuksia viedään tavaraa, että on tosi kaukaa, joku tosi kaukaa. Taas tomman tuu. Taasko. Mitä? Eikö se? Mitä on tää satama? Mistä me menin? Luotti menee. Se on punainen. Toi on se kuljetuksessa. Niin. Mitä on satama vielä? Tää on vaan maantia tuuli, taas saa maksaa. Kuinka tuuliasema täältä? Aika paljon tulee maksamaan, taas pitää kuittaa. Taas maksetaan 48 euroa, että saa maksaa. Korkina on. Rahaa meni. Eikä vieläkään tullut sinne satamaan, missä vielä. Kai jos joku kartta olisi, mutta ei tästä ymmärrä. Kartanen. Se on kompassi tuossa vitosessa. Vitosessa ei paljon. 16 pientä. Mitä se menee? Eli tulee kuormaa tuolta rinnan. Se on varmaan parempi kuski kuin minä. Niin joo, mitä näitä kaupunkia ajaa vitosessa rinnan. Tämä on joku. Mitä välittäisi, jos tää olis trukki vaikka, mutta ne helikopteria pitää vahtaa, mutta se ressaa näitä. Se ei ole vaurioitunut helikopteria, että se on ilmoitetaan 10 000 euroa laskua. Sitten menee kaikki tulot. Mä haluan rahat, mutta rahat saadaan niin polaroihin. Nyt mä ajan vaikka hiljempaa, ei sit pakko ajan maksiminopeus. Sehän on 90 saa tarkoittaa maksiminopeutta, eikä sit, että sit pitää ajaa sitä yhdessä. Varo tietyä merkki siellä. Ja siihen ei saa ajaa. Sieltä ei pääse edes tuonne päin. Tämä on hieno näkymä. Tämä on hienona 4G-nautinta. Näyttää vähän tätä, niin tämä pysähdyttää kuva, että sen takia vittu 3G. Se on 3 kertaa nopeampi tuo 4G kuitenkin. Se 3 kertaa enemmän dataa kulkee sekunnissa kuin siinä 3G. Oi, mikä tommonen lenkki pitää tehdä. Se on valmiina. Ai, tää on tää ylipuolta ja sitten pitää kääntää. Mistä? Tästäkö mä menen? Ei, tässä on tää. Tästä mä menen ylös. Ilmeisesti. Tästä mä menen ylös. Tässä se on. Jyrkkä kurvi tulee. Täytyy olla varovainen. Ei. Pakko pysäyttää tästä. Tää on vähän tämmönen. Tää auto menee niinku paino titiipä, tää menee, ei se jaksa vetää, jos mä kaasua, tää on hyvä näkymä. Pysähtyy heti, jos mä laitan nyt tälleen, niin se alkaa hidastaa. Tasaseen se olisi mennyt koko ajan. Okay.
käyli. Ei, jarruta. Pakko pysäyttää, että hän on ressaava. Hirveä ressi. Ja minä olen satama-alueen pitänyt. Mä oon nähnyt yhden videon, jossa ajetaan tämmöisellä autolla, kun saatiin semmoinen tyyppi, joka oli ammatti. Aivan itsekin joku rekka. Kauhean vauhtia ajetunut siinä. Ei se niin ihan luonnostaan niin kuin hyvä, kun mä raktori, ai saavetti. Ei, nyt siis tää menee. Tämmöinen vie pitäisi eteenpäin, tuot pääsee jostain, mistä tää menee tänne. Mitäs mä ajat tonne laivaan, jos tullut tehnyt? Se on sellainen alue, että siellä me oltiin vähän aikaa ja... Ja nyt tulee tiukka paikka. Ja mikä tää on? Häh? Siis mitä helvetti? Mikä tää on? Meneis mä tonne alas johonkuun noista alas oleviin? Tonne, tää on joku laivan joku terve. Onkohan tää muuttunut semmoseksi, että tonne menee. Mikä toi on tommonen? Tossa on joku, mikä se lukee? Walks tonne. Joku noista keltaisista ja niin. En tiedä, se on joku autolautta, mikä se on? Sen portti on kiinni, tonne ei pääse. On täynnä. Ilmeisesti se on täynnä. Tää on joku juna. Mikä puolen mä otan näistä? Onks se ihan sama? Meneen tonne puolelle. Nyt on pääsee. Tää on väärässä paikassa. Ja se mahdollisimman määränpä paina Enter. Kalais, saapuneen Volkstone. Aloita matka. Mihin? Mitä tarvinnut olla? Ai jaa, ei tarvinnutkaan mun. Ahaa. Mitäs nyt tapahtuu? Ai jaa. Näetkö mahdollisen? Nyt se on siinä. Ai jaa, pääsen. Näetkö mä olisin näin paina ennettä? Pitäis mä ajat sen sisään. Vai mistäs mä oon? Minä asema. Mitä nyt teet? Missä mä olen? Mä olen siellä samassa paikassa, mä olen päässyt. Tää on kiteen. Käseistä siinä pois. Näin ymmärrystä. Eiku mä olen tuo. Olen mä päässyt tonne nyt. Ahaa, mä olisin tuo. Tästä pois on yhdysiä. Miten saa? Ei jumalauta! Oli helvetti! Ajoin tohon kaiteeseen. Tää on tosi vaikee. Älä nyt helvetti sinne, saatana mee! Tää on siis tosi, tää lähtee ihan miten sä. Tää on tosi paska, tää pääset poiskaan enää. Tää on niin helvetti. Älä nyt, koko ajan se kääntää tonne. Miksi tonne kääntää? Mä
pitä pois nyt sieltä. Miten tää saat suoraan? Mitä menee tällä? Miksi se menee koko ajan tolleen? Onko se raskas? Tästä vettä lähtemään. Mä oon hyvä isä. Mitkä mä menen sinne tuonne ylös? En mä tää pois kaivoin sinne kääntyä. Sitten taas tänne, kun käyn tuon kääntävä tuon päälle. Tässä on kääntyä. Tää näyttää, että mun pitäisi jossain reuna. Sehän on pääse reunaan tää. Siinä on oikein nuoli tonne päin. Tänne päin mun mentävä, mitä tiellä lukee nuolesta. Sinne mennään. Mennään tonne ylös tonne tasanteen. Tuna lähtee tonne. Olenko mä nyt siellä Espanjassa? Englannissa? Pääsen, mutta menen sinne. En tiedä, miksi tuo punainen menee tonne. Ja kun mä oon eksynyt täysin, mä menen tänne. Se kääntyy tonne, mutta täytyy lähteä tonne takaisin. Mä oon joku tietyä poikki. Aiko menee tuon takaisin tonne? On tää vaikeeta. Tämmösen opin. En tiedä, tulenko Englantiin toista kertaa lähiaikoina. Siis mun pitää tämmöstä reittiä pitkin mennä. Tuolla on kaikkia, että menossa kauhea satama. Tämmönen satama Englannissa. Oikeassa elämässä siellä olisi vielä junamatkailu, laivamatkailu lisäksi. Siellä olisi vielä trilutella laivaa sitten. Semmostahan se laivamatka on siellä, se on sitten trilutella siellä, kun laivaa ensin mennään. Kuskit on pannaan, jätetään tavarat sinne kannelle ja sitten lähdetään rinnuttelemaan. Vartija sanoi kaikki ulos täältä, mikä rinnuttelee. Satamas vasta pääsee takaisin. Mietitään siellä se kanneli, katsotaan, jos mitään ihmistä. Lämpökamera. Tääkin ihmettää englanti, mutta tää laitetaan niinku päinvastaiseen puoleen kuin niin tää puoleen, kun Suomessa ajettais toiseen puoleen, tässä ajetaan niinku nyt. Täällä että englanti on kaikki käänteisenä, niin on. Hoho, päästiin tänne jotenkuten henkis. En tiedä, missä asti mun pitää tää helikopteri kiikuttaa. Ja pari kolaria ajoin ja onneksi ei oma auto. Se on hyvä, että otin polttoaineen, että tiedät kuinka pitkä matka täällä Englannissa pitää ajaa. Paljonkohan tuli sahtia. Mä en kyllä jaksa laittaa autoa semmoseen, ei siitä niin paljon hyödy siitä. Täällähän kauhea jono tulee tänne satelaan. Kauhea autojono! Mistä helvetistä tää auto tähän tuli? Tällainen jono tuli, kauheen ruuhka! Mistä tommonen ruuhka tuli? Ajaks noita ympyrää niinku armisimulaattorissa? Kavalasti autoja. Täällä on kauheen ruuhka! Tuli vastaan tulevaan puoleen ihan hirveistä autoja. Mistä tuo auto paljon tuli? Yhtäkkiä vaan tilahti. Mä en tiedä mistä tuli. Tää pilvestä varmaan tulee tää peli, niin sen takia täällä on kauheen hieno näkö. Aika hienon näköinen, täytyy sanoa, että LED-näytöltä niin tämä lukee. Kaikki on. Aina vaan tulee vastaan autoa. Aurinko paistaa täällä Englannissa. Aamu tulostuu. Tää valostuu, tää ilma ei ole niin pimeä enää. Mennäänkö mä just noin kellon vielä? On joku kello, 0.54.1. No, siis torstai 5, kello 5.49 aamulla. Aika on. Tässä olisi ajan 9
97. No miten tästä ajat 97? Tämähän meni jo ujaa tää. Ihan. Sitten meillä on kovempaa. Sitten ei 82 ja helikopteri paskaks. Kauhee liikennetauko sen paljon. Miten tää voi, miksi täällä ei ole liikennettä? Täällä on peltotöissä, mutta täällä on tehty heinäpaaleita, olkipaaleita. Joveri ollaan tulossa, en tiedä mihin olisi, ai saatana, lähti auto kävelemään. Vaikea ajattaa, kun väärää puolella ollaan täällä. Sitten ollaan, kun sitten on etakolari. Jumala, kun pitää saada, että jarruta! Ei juolla, jarruta se, että ressaa tämmöset mutkat. Hermostuttaa, kun ei saisi kolaroida, kun se on heti rahaa hirveen kasakin. Siinä monta sataa menettää rahaa siitä kolarista. Mä haluan pitää menettää. Mä haluan pitää rahat maksimoitua. Mahdollisimman paljon rahaa. Mä ei kaksi kolaria ajoin se. Niitä ei voinut mitään. Mä vaan menin sinne kolarille. Täältä ei liikennä toiseen kolarille. Mistä tuu taukoilta tulee? Tuo ei löydetty. Mä löysin sen jo aikaisemmin. Vastaks sä löysit sen. Tuli aika ison näköinen kaupunki. Tääkin näyttää, jos se oikeesti näyttää varmaan. Tää on ihan oikein näköisiä. Ai niin, kun taitaa väärää kaistaa, menet sinne toisen palvelu. Jaa, menettäviä kriisiä. Tästä kyllä mennään. Mennään tuolle. Täällä teit keskellä. Valtunmaalle. Kukkuu joulu aika kiinni. Tästä mä menen yksikään. Mä pääsen, toi auto tulee mun päälle. Vittu tullu kääntäen. En käänny siitä edes pois, että mä pääsen menemään. No joo, teettää joku takana meiku. Suomalainen tyypillinen kuski, että ahaha. Mitä haluta? Tänne varmaan suoraan. Ostaa euroa. Tuossa olisi ostaa varmaan itselle. Onks tää silleen, että tää pitää ostaa eri paikoista, eri kaupungeista noita omia tommosia varastoalueet itselleen, että mistä joka kaupungista sit on helpompi ajaa sitten väliä, että mistä ajattelee. Mikähän se toimii, että on niitä apukuskeja. Sitten valtaa rahaa ja oi, miten tää menee? Se on niinku tää on Englannin. Mä oltan muuten varmaan väärää kaistaa. Ei saatana. Onko se niin, että mä olen ajoin keskeltiin kaistaa? Tää on kyllä kaksisuuntainen liikenne, sen mä menen kohta. Kukkuu onneksi tässä on leveä nelipaista. Pitää mennä tonne. Pahempi se lähti takaisinpäin jo. Kukkuu ensimmäinen kuljetus, kukaan tääkin. Lontoo. Mitäs mun Lontoossa? Tää on kaksisuuntainen. Oikeastaan jo ajaa tohon hyvin pakkia ajamista. Mä ajan siihen päälle, jota niin tekee. Tää on väärinpäin, niin ei kohda. Mä en ole pakittelemaan. Joo, en mä jaksa pakitella. Siin tulee niin vähän. Saaks tän, jos mä ajan tän tähän, niin saaks mä tästä kivileistä. Näin päin. Ei anna. Se on nimenomaan toista, en mä jaksa. Otetaan enteristä tänne. Toispa sai. Loistavaa. Ei tuu tosta parasta. No ei tätä. Eiks antanut niissä kahdessa kolarissa mulle mitään sakkoa? Se oli varmaan, jos ajaa kaiteeseen, niin ei saa, mutta jos ajaa toista autoa päin, niin olisi saanut. Aika hyvin. Ei tullut mitään sakkoa. Kiitos, ei tarvi saa antaakaan. 5,5 tonnia saatiin. Tasobonus 354, vaihtotaso 1. Arvokuljetusbonus 1, 218, 42 pistettä lisää ja taitotaso 1, helposti särkyvä, lastinbonus, alio helposti särkyvä, 328, noin paljon sain pisteitä, hyvä juttu, ei mennyt hukkaan, loistavaa, kai. Saanko tästä tulla? Saanko mä taitoihin lisää pisteitä vai? En saanut, se täytyy varmaan päästä uudelle tasolle. Paljon mulla meni aikaa tähän. Mulla on 20 minuuttia aikaa.
Eli periaatteessa 40 minuuttia meni ton auton kanssa toisenaan matka. No, mä voin ottaa töitä sitten. Vai joudunko mä lähteä onko nyt sitten niinku täällä, niin ei kyllä, ei tarvi lähteä sen täältä, missä olin. Täällä olin Doverissa, tai missä mä olin. Tai tuolla on lisää paikkoja. Manchesteriinkin voi joutua menemään. Jaa, en halua enää sinne, Manchesteriin. En halua, täytyy katsoa, että en halua. Mitäs täällä olisi? Kaivuri 1000. Kaivuri 1000 Stampo. Täällä olisi ajaskohan tuon 10 tonnia saisi siitä. Kauankohan se menisi ajaa? Aika pitkä matka on kyllä. 18 euroa kilometriä saisi. Tuosta olisi 20 euroa kilometriä ajostosta. Tuosta matkasta. Tuosta olisi paremman hinta. 20 euroa kilometriä. Siis nopeammin menisi kuin 20 euroa kilsa toi matka lyhempi. Joo, paljon siinä on pora, että on noin joku pora joskus ajanut. Noin kaivurit, no en tiedä. Mutta mitään tuottavampia kilometri innoissa. Kaivureita, maitojauhetta, kaasuputket, traktori. Mies toi puukaarna, lastu hyvä hiakkaa. Näillä on huonommat ilmaisikorvaukset. Oho! 23 euroa. Ei taas helikopteri Luxemburgis Pariisiin. En mä tiedä, mä otan tonne ennemmin ton. Mä otan tosta ton kaikki parhaimmatkin. Ajan sen kaivurin tonne. Pitkä matka. Tää on mun toinen ajo vielä tässä videolla. Ja katsotaan miten käy. 10,5 tonnia saisin. 44 000 nyt rahaa. Sit sais 10 tonnia. Pääsin 50 tonnia. Joo, hoidetaan kuljetus sitten. Tämä pelaaja. Saadaan edes 20 tonnia melkein tässä viikolla. Paljon mä saan tässä viikolla. Ajaa taas, mulla on yö. Niin kello on nyt 14.49. Miten se kello 14.49? Ajaa. Ei se on tämmönen. Mä luulen, että se on kaivuri. Tämähän on etukun tämmönen vaan kauhakuorma ajakaan tää kaivuri. Ei helvettä, taas mä olen tämmöisessä paikassa. Ei olisi pitänyt tätäkään taas ottaa. Ei sitä saa perua tätä kuljetusta. Täältä ei taas löydä pois. Mistä mä menen täältä? Tää on taas tämmönen paikka, mistä ei pääse tiedä, mistä pääsee pois. Olis vaan ottanut, että on ollut helpompikin paikka. Mä olen taas tämmöisessä ongelmapaikassa. Mä en mä myös tiedä, että miten tää rajaa pois. Pysäytys siihen. Mites tää pääsee pois? Mites mun kääntäjä lähtee tuonne päin menemään? Se on este. Ne ei pääse. Mites toi on? Mä en tiedä, että pitäis mä lähtee tuonne alaspäin vai päivää tuonne päin. Mä oon väärässä paikassa. Se tie menee tuolta tonne. Mä lähdin väärään suuntaan. Jos sittenkin pitää lähteä toiseen suuntaan. Jyrkkä käännös. Mä olis katsonut vähän karttaa tarkemmin. Mä lähdin väärään suuntaan. Ei se, että näet on karttaa. Väärän suuntaan, niin se umpi kujattu työstä. Näitä on sitten jostain tässä. Mennään sitten tänne. Kartta on niin pieni, ei muukin kielellä mitään. Tuot pääsee pois vai?
kartasta ei näe sun tonne päin. Ei pääse sun tonne päin. Nyt se vetää tonne päin. Se näkyy. Mä oon tästä lähtenä. Tai sitten mä tulen tämän määrä sen alas. Miten toi menee tonne? Pääseminen, jotta tää on niinku se pyörä, tää kaivoksesta tai mikä liemme pois pääseminen, tässä on niinku se pyörä. Minä tää kautta sen. Pääsen kyllä täältä pois. Täältä, jes täältä pois. Täältä sitten täältä pois. Tää on muualle toiseen suuntaan, niin se aina ei tarvitse yhtään. Kerron aikaisemmin olussa vastaavassa, josta mennä tästä rekaa ylös. Onks toista? Onks se ollut? Onks se? Onks se nettosta vielä? Vitsi, kun mä jaksaan vetäkään. Jota sen ennen paikkaa, että se voi olla vetäkään. Niin pimeäkin paikkaa. Mä voin tuossa hylkäyttää jollain. Mä oon tässä nyt. Tää menee tänne tälleen. Mä jäin tämmösen asentoon tähän. Mutta ei, tää menee aina vaan tonnemmaks. Mä oon siinä nyt. Mä pidän pikku tauon, mä vähän aikaa hylkäyttää.
Taitaa tulla pitkä video tästä. Milläs mä saan auton tästä? Millä mä saan tämän auton tästä pois? Pidetään jarru pohjassa, et sitten palkittaa. Mä haluaisin nähdä taakke, missä mä olen. Älä mene sinne! Tää on tosi vaikeeta. Tää ei vaan jaksa vetää. Mitä vauhdilla päästä toi mäki ylös? Miten sitten pääsee vauhdilla? Niin, katsotaan se, missä se on. Mennään niin paljon, kun tää on. On tää liian lyhyt matka, niin ottaa täysin niin paljon otetaan, että pääsee varmasti. Tonne vaan niin paljon otetaan, että vaan on näitä. Ei jaksa vetää. Ei jaksa. Mene siitä, painan. Painan pohjois yhtä, koko ajan painan vaan pohjois yhtä ennä. Pääsenkö mä en ylös, kun on raskas mäki. Pääsenkö pois täältä? Hirveen mäki, tää oli viimeksi kyllä samanlainen. Tää oli sama kaivos, mistä mä lähdin. Kiitos. Pääsin sieltä kauhea paikka. Se on ihan hirveä paikka. Vihdoin pääsin sieltä kaivoksesta pois. Mitähän tästä voi päästä joskus perillekin. Tulla oli vaikee väki. Se oli hirveä, kun ei auto jaksa vetää. Jos mulla olisi oma auto, niin siinä olisi 4-3 akselia, niin se jaksaisi vetää ihan eri tavalla. Jos tommosessa tarvitsisi, tommosessa tarvitsisi olla vahva etuauto. Vai nukki vaan mikä tää nyt on. Semmoinen täytyy olla. Joo, mä aika päivä tarvitsi tämmöinen kirkkaat valoja. Tätä pitkiä valoja tarvitaan. Vaan sähköä. Tos käytetään vasemmalla. Vihdoinkin mä pääsin tänne ihmisten ilmoille. En tiedä, että sieltä tulee autoja kauhean kautta. En tiedä, niin saatana, oi jumala, juha! Melkein kolari tuli sen auton kanssa. Ja oli ihan varma, että nyt kolahtaa auton kanssa. Oli ihan varma. Se meni vilahti vaan siitä ohi. Se oli ihan varma, että tulee ajan kylkeen siihen autoon. Mut en ajannu. Se vaan jarrutin kyllä, että se varmaan pelasti, mutta se vauhti tulee takaa. Mitäs saaketti meet ohi musta? Menee tuosta ohi. Vartin tuosta kohta jo kaahar. Mä vaihdin saaketti. Mä voin pääse ohi, kun toi... Mä oon henkilauta, niin oikeastaan tähän mutta suoraksi. Se pysäytti pelkäksi ajan pää. Ukon ilma. Semmoinenkin vielä. Tota ei kannattaisi käyttää tota hiirtä, koska se tekee tämän vaikeiksi tämän ajamisen. Se hiiri koko ajan renkslaa siinä. Mä pitkän paljon nopeammin ajan, kun ei hitse tätä rekka vasta. Ii, mä olen väärää kaistaa, mä ei ole millään. Pensa, tuolla pensakolari tää tapa räjähtäis kun on ollut autossa. Voi joo, mitä se on jopa. Mä ajattelin, se on
kaivinkone, eikä mikään kauhakuormaaja. Ei nyt täällä tiedä, mikä on kaivinkone, mikä on kauhakuormaaja. Joku kääntäjänä on siinä omat tietoja. Sitten mennään. Ei saatana. Mikä mä ajoin? Tuohon reunakiveen. Siellä tuli kolari. Siellä on tuonne betoni. Betoni. Mä ajoin tuohon betonin reunaan. Mitä se teettää, että siellä? Tuli vähän betonia. En mä nähnyt sen. Toisaalta tuohon. Se olikin tuommoinen betonireuna. Mä ajattelin, että siinä on vähän tuommoinen vaan pieni, mutta se oli tuommoisen, että täräytin sen reunasta. No joo, eiköhän jatketa matkaa itse aikaa. Kolarilinjauton kanssa. Jos tässä yksin ajaessa, niin siinä ei ole niin väliä, että on kolarilla. Vaikka nyt sitten jää saamatta ne 10 000 rahat. Se oma auto sitten siellä, ihan rikki auto, ei ole pysty ajaa enää. Ajattelin semmoisen vaan jollain oma auto, jossa saa siitä yhdessä keikasta tai 100 000. Yhdessä olet keikasta. Siellä on oma auto jo. Tää menee tänne. Jarrutamme tänne. Lähdetään tuonne päin. Tää vähän itästä tarvitaan. Hyvät jarruttaisu. Tehdään tuosta juuri tuonne. Mutta minne vaan oma auto. Ei kannata eteenpäin, koska se lähtee kaupalle. Kaikenlaisia pelejä sitten tulee ostettua. En olisi tääkin ihan silleen, jos ei olisi sanottu, että osta sinne. Tää on tämä poikkeustapaus, että tein mitä katsojani sanoo. Että se ei ole ihan poikkeus, että mä en tosiaan osta. Ei ole mikään sääntö, että ostan pelejä. Ostin nyt tämän kuitenkin. Ehkä vähän itseäkin kiinnosti kuitenkin omaa tavalla tietää, millainen se on. Toi katsoin ensin. En kyllä ostanut sikaa säkissä, että katsoin muiden videoita, mitä näytti olevan. Ajattelin, voisihan tuon tuosta. Koska se oppisi vaikka näkee erilaisia paikkoja, mitä täällä on ainakin nimiä. Shutboat ja Mitchi. Koska näihin koskaan itse menee noin paikkoja. Mikä mä menen? Missä ton? Tuonne. Kapeita reikkiä. Jumalauta, tää on kapea taas. Ärsyttää mennä kapeeseen. Mikä vauhti? 57. 40 notoista ajoitus. Nyt on punaiseen, mutta ei saisi ajaa näin kovaa. 40 tietoista ajaa. Meni vähän ylinopeutta. Tää on paha kuorella. Että ei saa ajaa 40. Älä osu siihen. Tiiiiiii. Mitään nääkö tässä. Ajan tuossa noin lähellä laitettu tolta, tuossa on noin kauemmat laitetaan. Ei vaan osunut. Tuossa on tämmönenkin pystytolta, ihan niin kuin siihen kiukalla tuo viereen. Ihan hyvin voinut kauempana olla. Mitähän tänne puhelinpylvää täytyy iskeä niin lähelle, kun on tullut sinnekin vain metrin kauempana olla. Täytyy laittaa, että näkee pystyykö kuskin kääntymään. Niin, tänne on aika matka. Sieltä tulee joku kaahari. Ei, et mene kaahari. Ethän pääsi ohi. Et pääsikään ohi. Se kohta menee ohi. Vaikka kello soi tunti mennyt, mutta ei voi mitään, nyt menee enemmän kuin tunti. Minkä voi pysäyttää, minkä voi vetää uudelleen. Mutta sen tiedän, että tämän ajon jälkeen jatketaan enää. Kello soi. Tää ajetaan niin pitkään, kun mä tässä voin ajaa, kun tää ei ole vähän pitempääkin varmaan. Tuolla tulee autojen kuljetusauto. Tämä olisi kiva ajattelua. Missä autoja yhdessä. Eläinkuljetusauto. Tossa on siellä. Säiliörekkäsiä.
peli, jossa se olisi aina saatit, mutta melkein ajokohdalla reunaan. Niin itse asiassa ajaa autoihin kovareen, kun se vielä rahaa. Raiteeseen päin on parempia ja autoja. Raiteeseen olisi autoja oma. Varmaan siinä autoja on oma auto, mutta sitten taas toista autoa päin, jos sä saat sakkoa. Vaikka oli kovin syyssä, niin saat sakkoa. Se on syyssä, kun tämä on aika siviä. Kaikki menee henkilöauton kohdalla. Ajan 90 ja nahti toi. Taas näin kiinni. Täällä on liian kohdalla. Paljon auto tuli ja lukee tää rakki. 90 ja 91 on mennyt. Tässä on kun matos säädy. Niin tää kuljettavan kohdalla. Nyt tuli joku perkele toi ajoi kolarin sinne tielle. Oho! Ei ollut muu vika, kun olivat kolarit, niin ei voinut mitään, meni vaan päiten. Oli pakko ajaa päiten, että ei olisi mitään muuta, mä yritin siihen rakoon tähtäsin. Menin siihen autojen rakoon, sit tuli paha kolari, en jää kattelemaan. Kauhean tilanne, oli kova vauhti, että siellä oli kaksi autoa kolaroitu. Edessä, kaikkiakin. Esteitä onkin tää. Auto tuli edes, niin eihän siinä voinut mitään. Kun oli pakko mennä, niin yritin siihen väliin työntää itseni. En tiedä, mitä niille kävi niille autoille. En nyt kettomaan. Ennen muukkaa näemme. Ennen muukkaa. Mistä mä pääsin seuraavaksi käänteet? Kai, se oli kolaroinut sinne auto. Jännä, että tää niinku muutkin kolaroi. Että tulee laitetaan eteen tommonen kolari ja sit katsotaan, mitä se meinaa tehdä. Pitää tästä vähän hiljemmin, ettei tarvitse lähteä niin kovaa. Nyt ei kannata painaa. Tämä aina vauhti kiihtyy, tämä on painava. Tämä on painava kuljetus, niin se aina vaan. Niin ei ole ihan omaa painoa. Pahan näköinen kolari tuli lensi sinne autokoelmaan henkilöön. Ei voi mitään, itsekin menin kaidetta päin törmäsin. Tää ihan sekasin tässä. Pitkä maasto, tää oli pitkä ajoittu, niin tää ajetaan loppuun, se rahat yli. Moottorin toimintahäiriö, aja huoltoa mahdollisimman pian. Ai niinku mä ajon kolari, missä täällä on huolto? Moottorin toimintahäiriö. Se tuli varmaan tossa äskeisessä kolarissa. Toimintahäiriö, missä on huolto? Niin mä oon huoltoa noin aika halmeen. Ajaa sitten huolta, että mä löydän. Niin kun lauto menee päiten, on niin mielestäni. Mikä on punainen pala, niin täytyy. Ei saatana, ei jumalauta, saatana. Vittu, mitä mä teen? Ajoin toi kaiteeseen, mun pitäis päästä pois tästä. Pääsiks tästä? Mä oon nyt tässä betonin reunassa. Ihan törmännyt tohon henkilöautoon. Ihan en törmännyt. Ton verran jäi henkilöautoon, et nokasta, ettei. Mitä tuossa vähän kauemmaksi? Huhhuh. Sitten meinaa kun punaisia päin lähtee ajamaan, niin erikostuu. Ja moottorissa on toimintahäiriö. Sen takia kun ajan sen kolari. Rahat meni tästä, ei taida tulla 10 tonnia tästä seikkailusta. Ei se ollut mullekaan, mitä se oli jo tiedessä? Olis mä pitänyt ajaa hiljempaa, olis vähän mun vika, kun olisin ajanut hiljempaa. Ei sit pystynyt enää pysäyttää, kun tää on painava. Mulla on tämmönen painava kone tässä mukana. Saa sakkoa, kun ei voi lähteä paikalle. Äijä vaan jatkoi
kylmä. Semmoisia ihmiset on niin kylmiä, mitä ne ajaa vaan suoraan, eikä välitä siitä ollenkaan siitä törmäämisestä. Mikäs tää on? Toi on tuolla. Se pysäytti. En tiedä. Pysäytetään nekin. Mikäs siellä on? Osaanko näin mennä ohi? Yksi meni jo. Nää muut ei mennä. Yksi meni ohi siitä. Mutta ei osaa mennä. Lähtee muukki ohi. Toimintahäiriö. Millä mä korjaan tän rekan, kun eihän täällä ole lähimaillakaan mitään korjaamalla. Toimintahäiriö. Tulee taas varmaan kohti toimintahäiriö. Se on se Deutsvaari tuolla pellolla. Saako tätä enää käyntiin? Oikea selämisen jälkeen saisi. No bensaa tai dieseliähä tää on. Dieseliähä siinä lukeekin. 385 euroa. Että aika aidon näkyy. En tiedä hinnoista. Mitäs siinä on? Bensiinihinta, dieseli. Dieseli on halvempaa. 0-24 euroa. Ei ole koko auto. Henkilöauto. Oikein. Sieltä jossain semmosessa. Joo, jättää. Mut taas. Ajat taas moottorin toivottavasti mahdollisimman pian. Ei täällä on huoltoa. Ajat taas mahdollisimman pian huoltoa. Yhtään huoltokorjaamo ei näy. Maila aika halmeen. Aja siinä sitten huoltoa. Koko ajan maja. Mä voisin mitä jos tää hajoo tänne täytyy. Ai onneksi ei oma ole. Tää ei kohti varmoli. Kova se. Taas samanlainen Deusvaari kyntämä. Samanlaisessa paikassa. Laitettu siihen viereen monta Deusvaaria. Ympyrää täällä tiellä ja... Toimintahäiriö, moottorin toimintahäiriö. Ajaa mahdollisimman pian. Koko ajan ajaa mahdollisimman pian, mutta ei ole sit tuo auto. Jos olisi oma auto, niin... Varmaan... Sitten päättäisiin ajaa sitä. Vittuva moottorin toimintahäiriö, että auto... Koneella ei enää kuulu.
miettiä, mitä tämä englanninkielinen teksti taas tarkoittaa. Mennään taas liian kovaa, mennään saaketti ylinopeutta, jarrus pohjaa. Meni vähän ylinopeutta, 60 alue ei ole vetää 80. Ei ole ihme, ettei pysty hallit enää tää autoa, kun tää menee liian kovaa. Nyt kääntyi, nyt me kaadettiin yksi tiekohta, mutta näki kun se kaatui tuolla hidastetun matka. Risteys. Ei jarruta. Mun on pakko jarruttaa, kun mä menen Kölniin eikä suoraan. Tää on niin jyrkkä musta. Tää on vaikea ohjattava tää auto. Tai sitten tää lasti on niin painava. Siinäkin, kun tää painaa niin paljon tää lasti, niin sen takia tää nukki ei mennä, että sä vetää tää lasti. Se olisi vahvempi auto, tai nukki, tai varoma auto, niin se ei jaksaisi vetää paremmin tätä painavaa lastia. Pitääkö aina itse ostaa sitten, kun ostaa noita laveria varmaan? Täällä juostaa, kun se nukipaa ostaa, sitten saa ajaa siitä. Se on olla useita nukkeja ja saa valita sen, mitä ajaa. Se voi palkkaa työvoimaa tekemään työtä. Mulla on vielä ei yhtään korjaama ollut matkan varrein tää korvessa. On tää pitkä matka. Ajaa. Ja tää tiesinkin, että tää on pitkä matka. Olkaa tästäkin saa sakkaa. Ei varmaan tuu loistava, kun taas menee ylinopeus. Pilvi kai tulee, kun tuossa tulee tämmöinen pimeäksi menee maisema, se tulee taas tulla ihan palossa. Se on vielä pilviä taivaa, ei ole aikaa katsella taivaa. Se on synkemmäkin. Tulee taas palossa. Ei näe sitä. Jopa on päässyt tästä rekasta ulos. Alamäessä menee, ei kukaan saa kiinni. Mitäs heinäkin voi olla tuolla? Hyvä ei tullut kovaa. Jaa, tiedän mitä täältä. Eikö ei tässä tiedä mitä tulla tullessa? Ei se oikein selämiskään tiedä. Ei olisi minus rekkakuskiksi. Ei olisi. Monta paha kovaa. Eikä niissä pääse niin helpolle eroon kuin tässä hommassa. Tässä on oikeassa elämässä saisi poliisikin voikin, mutta tässä hommassa ei saa. Oi oi, jyrkkä mutka tulos, tosi paha mutka. Ai ei, perikulla, ei ajata, ajata. Kauhea mutka. Mitä mä teen? Olis autoja takaa. Osa mennä. Mä menin pois sieltä, pitäis mä ajaa sen verran eteenpäin. Mä oon sen verran eteenpäin, että pois. Menkää nyt kopteri, kauhean vaikea, ei oo päässyt pois. Menkääs kaikki autot sieltä pois, pakko mennä. Ei tuu ketään. Henkilöautot tulee. Poikittain tiellä. Tänne vaan varmaan voi ajattaa tolppaa. Mennään. Pystyn kääntymään. Ei mennä. Oli nojas. Täällä on noja. Ei mennä suti vaan rengas. Mennä päästä ojas pois. Just pääsin ojas pois. Onnekäs nyt. Ei joskaan tiedä mitä täällä tulla tullessaan. Painaa tämän liikaa kun nopeutta tulee. Tää on ohjattavuus niin vaikee tästä. Niin sivuttain ohjataan ja sitten eteenpäin kun painaa paniikissa, niin sitten lähtee kauheet vauhtia ja menee taaksepäin ne jarru, niin sitä on niinku ihan paniikissa sitten. Tässä niinku...
No nyt pysähdy siihen. Eihän se siihen sinne vähän kukaan. Tää on vähän kaasua. Tää on vaikee paikka. Tää on niin painava. Eihän se ole tää pelkä lautola ja se pitää pelästä on mukaan. Tiukka, ihan tiukka paikka. Mennään, että jos se menee reunaan, voi jäädä kiinni sinne, jos voi jäädä. Ja siinä opisi. Aivan paikka. Minä olen auto voi tulla vetämään, mutta sekin on vain semmoinen ongelma, että kun ei ole rahaa. Eikä oma itse voi. Mä pakko katsoa hiireen tää suunta. Ei tiedä mitä muuta. Moottorin toimintahäiriö. Niin on niin, moottori. Se on toimintahäiriö, että ei pysty korjaamaan. Oltoi pitemmän aikaa, kun ei korjaamua lähimaillakaan. Kun yhtään korjaamaan, että pääsis vaikka perille, niin tällä. Pakkohan se on mennä, kun ei täällä korjaa. Joku joki siinä on. Mennään suoraan. Mikähän kyllä tossa. Tossa on tommoset ristit. Onko se sitten, kun saa oman auton, niin saaks mennä siitä risteistäkin läpi? Ei oo ristit häviää, sit on omat auto. Aivan missä haluaa. Mulla taas moottori häiriö, toiminta häiriö. Taas mennään kone. On aika alkanut usein olemaan noita. Ei pysty korjaa, kun ei oo. Ei oo korjaamoa. Voi huo. Ja siinä meni kauheet vauhtia. Niin hirveä vauhtia. Varmaan ajo yli. Missä et oo korjaamaan. Korjaisi heti tän auton korjaamassa. Ei oo ennen ollut näin paljon, mutta ennen on noin paha kolariat ajanut. Tai olen ajanut kolareita, että ei oo toimintahäiriö tullut. Moottorin toimintahäiriö. Siinä, että ajoin nokka edellisen minun autoon. Paljon mulla on matkaa vielä? 203 kilometriä matkaa. Häh? 203 kilometriä pitää vielä ajaa? Nyt vasta tajusin, että on hirveä matka vielä edessä. 200 kilsaa vielä pitäisi ajaa. No, auto on hajaamassa pisteessä. Ei tuu vähän aikaa kuule. Ei tuu vähän aikaa vielä maali. Matka, kyllähän tämä matka menee. 6 kilsaa on taas mennyt. Tää on nopeasti ja se kilometrit menee. Tämähän nopeammin kuin oikeassa elämässä. Pari nyt vaan ajaa ja 6 kilsaa katossa. Oikeassa elämässä olisi 60 metriä katossa. Tai 100 metriä. Lähin mä ois tullut pitkä matka, oli tommonen joki tullut. Mä ois toki ennen nähnytkään noin kapeita. Joku auto kiilailee tuon takana, että tästä oli. En mene se oli. Kannattaisi mennä. Oikeas elämässä ei kukaan menis ohi. Nähdään joku hullu mutkittelee vedä, kun joku juokko sieltä edes taksi. Seilaa täällä kukaan niin se ohi. Piippaa auto tuli se vano, että ei pysähtikään. Nyt tässä piippaa tämän panssarivaunu. Olisiko tämmösel, kun vetäis tämmösel panssarin. Siin voi lähtee panssarivaunukin liikkua, kun tää on niin painava toi. Vai tommonen kautori olis toinen, että siihen on pysähtynyt pysähtynyt. Miten tää on bensa-asema? On pakko vetää, koska se on junarata. Älä nyt laske niitä alas. Pakko pysäyttää, ei voi vetää täältä tuomia päin, kun tulee juna. Kohta tulee juna. Nyt on pakko pysäyttää siitä. Sieltä tulee juna, sieltä tulee juna. Kattokaa, juna tulee. Harku laiva. Olis toisesta tullut kanssa. Ei. Tos menee juna. Ei, et ole nähnyt ennen junaa. En ole koskaan nähnyt junan menevän. Pelissä. Elämäni ensimmäinen juna. Oho, siellä meni juna. Ihmeellistä, juna menee. No, nyt voit nostaa jonne ylös. Juna meni jo. Nyt mä haluan mennä. Toimintahäiriö autolla. Ja toi sininen tuota kannu. Siellä voi korjaa. No niin, kiitti. Ja toi sininen tuolla. Se korjaa siellä. Saatko nyt korjaa auto? Se on jotain sinistä takana. Onko se puolitoista? Polttoainetta siitä saa ottaa. Mulla on polttoainetta. En tarvitse. Vielä. Ei
sinne mitään korjaa. Jotain se olisi sinne. Onko sinne jo? On se vuodet paikka. Tuonne saa varmaan mennä. Tämä on korja. Sinne on korjaa. Mä autan mitään se korja. Mä voisin korjaa sen auto. Mitä tää korjattua? Ei yhtään korjaama olla. Tämä on jatkettava matkaa. Onko rikki? Siellä on jo punaisena. Tää on semmoinen deutsuvaari seuraava. Paljon on kyntämässä pelloa deutsuvaareja, että kynnöt on jäänyt moniin kesken. On varmaan sunnuntai. Tai torstai. Torstai. Auringon kukkaa tuo noin paljon. Mä et pidä noin. Ei jää mitä toi sininen tarkoittaa, että toi yhtä pitäisi mennä nukkumaan. Mitä se tarkoittaa? Sininen on ihan täynnä, se pitäisi mennä nukkumaan. Mitä se tarkoittaa? Millä se nukkumaan voi mennä? Ei nyt voi mennä nukkumaan. Mennä nukkumaan, me 154 kilsaa kotiin maaliin. Jos olisi oma auto, niin sitten menisi nukkumaan. Sinne mitään nukkumaan ei mennä, miten voi mennä. Ja ajattelin ennen nukkumaan. Jaa. Nyt ei ole aikaa mennä nukkumaan. Se on varmaan nukkumapallo. Oi joo, se ilmoittaa, että voi nyt väsyttää. Eihän nyt voi väsyä nukkumaan mennä. Ei ole paikkaa. Hei, auto rikki ja nukkumaan mennä vielä 100. Siellä se on. 146 kilsaa maaliin matkaa ja tää nukahtaa vain silloin tää kuske. Tää onneksi tää nukahtaa kohta tää kuski. Ajan väsynyt. Onneksi tää onneksi muutenkaan ei kannata ajaa kovaa nyt kun nukuttaa. Koska tota jos tää nukahtaa tähän ja niin. Tää ei enää ohjaus toimikaan sitten että väsyttää. Tää on niin väsynyt. Tässä tarkoittaa, mutta en mä pääse nukkumaan. Tuolla olisi ollut nukkumapaikka tai ajon ohi jo. Täällä on kyllä hiive matka. Tää jäi hiive matka. Täällä on nukkumispaikka. Sitten on ihan väsynyt sieltä. Taas se autottelee siellä. Joku yrittää pestä ohi, mutta ei pääse. Päässä sen ohi, ei se uskoa minua. Siellä se on ihan väsynyt, mille sen saa sitten? Pitäisi mennä varmaan joku nukkumapaikalle sitten se. Ei täällä ole mitään nukkumapaikkaa. Siellä olisi ollut. Se sininen kun on täynnä, siis sitten kun se on täynnä eikä harmaa, niin sitten se nukuttaa. Ah, nyt se on punainen, silloin se pitää... Pitäisi nyt pysäyttää tää auto tähän keskeltä tietä. Ei sen keskeltä tietä nyt epäloa. Se on ihan punaisen reikä. Mä oon keskellä tietä, mä oon väärää kaistaa. Mä oon kovaa. Tämähän on vaikeis, niin 118 kilsaa olisi matkaa kohteen. Niin mä ajan tän auton, jos mä nukuttaa. Täällä, keskellä tietä, kun mä jätän. Täällä on nukku, mulla olisi pitänyt mennä. Mä oon pääsin etsiä parkkipaikkaa, jossa voit levätä. Joo, etsi parkkipaikka, jossa voit levätä. Joo, mutta ei täällä ole parkkipaikkaa. Mulla oli siellä yksi paikka siellä, mikä mä olisin voinut mennä vetämään silloin, koska se sinne pitänyt ajaa. Ei tää nyt oo semmoinen. Nyt se on väsynyt. Nyt hajoo auto. Tää on väsynyt ja ajaa auto hajoo. Mulle sopii, jos auto ei kulkisi 20. Sitten siinä, olisin pitänyt mennä sinne. Mä en tiennyt, että tässä oikeesti joutuu tosiaan menemään nukkumaan tässä yksin pelissä. Aika olisi pitää, koska se tässä on kerran semmoinen. Sitten kiinni. Pysähtyy, nukkuu noin
linja-autobuskin käynyt, pysähtyi tuon keskellä tietä. Tuttuu. Aika pitkä matka ennen tieltä. Alat käsy ja etsit parkin, jossa voit levätä. Joo, etsinhän. Koko ajan etsin parkkipaikkaa. Koko ajan etsin korjaamoita ei löydy. Parkkipaikka olisi löytynyt, mutta meni ohi. Entyy takaisin lähellä. Pääsis sitten olla takaisinkin päin, mutta että pitää ja takaisin. Mä oon enää 100 kilometrin päässä pelin. Rahallista. Äästäkää mut rahoihin. Äästäkää siit. En tiedä paljon kelloa, mutta siit peli on mennyt. Päästäkää mut. Mä voin lopettaa tästä peliä, niin mä pääsen perille. Punaisella on nukkuja ja punaisella on auton renkaat. Ja polttoainetta on onneksi tankki tai se ei saa, että nyt tulee kolari kohta ja sekin sit tähän sit nukutaan, kun tulee kolari. Sitä ei ole auto siihen, niin sit ei pelkää, että ne ajaa. Ollaan tupottu auto ja se on huono. Alkaa tässä nyt sit paljon voi selätä, joo, tuli pimeä. Alkaas tää niinku, tää pimenee tää silmistä tää tyyppi. Silmissä alkoi pimeetä, se on ihan pimeistä, että se on nukahtaa, se on ihan pimeistä kaikki näköt. Silleen nyt kaikki pimeni silmissä. Että se on 80 aina perillä. Kaikki on niinku tää pimeni tää tyyppi. Joo, ei tästä kyllä naukottu, pääsee melkein olla jo perillä. Melkein millään valtakulla lähtee, että mitkään nukkumaan. Vitsi, kun pääsis perille, että älä nyt vaan nukahda tietä. Nyt se saa huijaa, kun se täytyy täältä. Liikennevalvo, katso tässä huijaa, kun tähän pysähtyy näin. Nyt se huijaa liikennevalvo. Ai nyt se toi jo. Tehti vähän aikaa nukkua vielä. Taas pimeä silmissä. Mä nyt silmissä pimeä, kun 70 kilometriä perillä. Et saa pimentää nyt silmissä. Se niinku pimenee tää kuoruuta ja sitten kun se alkaa nukahtamaan tähän rattiin, tämä pimenee silmissä. Nyt vauhtia, että päästään perille ennen kuin tyyppi pimahtaa ihan täysin. Lepotauko vältetty rike. 150 € meni lepotauon välttämisen rikkeeseen. Joo, niin oli rike. Mutta vaan perille. 150 sain välttelyrikon rikkeet tuli. Auto, mä yritän nyt silmitellä. Pakkohan se on, se ei ole sitä lepotauon paikkaakaan. Tehtävästi on yrittää päästä tälle tielle tästä. Maali on 60 kilometriä matkaa vielä. Nyt en pysty nukkumaan, kun ei täällä ole. Täällä on semmoista tota. Täällä on matka. Tässä on kyllä ollut ihme matka. En olisi ikinä uskonut, että tällainen matka tulee kohtaloon. Alat väsymään, etsit parkkipaikka, et sä niin vielä väsy. Lepotauko, taas tuli sakkoa, 150, ei voi mitään, menee raha. Joo, lepotauko, tulee 50 kilometriä maaliin. Etkö vala nyt nukkumaan tässä. Sitä sinä nukahdat siihen, tulee keskellä tietä, et sen nukus keskellä tietä. Sä sinnittelet, mutta sitten tulee varmaan aina pitempiä pysäyksiä. Nyt taas pimenee silmissä. Et sieltä ei silmissä pimene. Ja nyt on kuin ilta. Ei. Jumalauta, joku auto törmäsi muku. Se tuli päin kylkeen suoraan. Ei voi mitään, sinne meni. Se on lukka lytys. Ja nyt varaa. Tää on nyt semmoinen tilanne. Kuski on niin nukuksi, että joudan nyt ajattelemaan autoja. Täytyy taas vähän, ettei mennä liian kovaa. Vielä olisi matkaa 38 kilometriä.
kaikki vähän nukahti tuohon. Niin kovari. Katso suoraan. Joo, niin olet alat väsy ja etsit parkkipaikkaa, en ala. Nyt siitä. Mitä ne autot tulee päälle? Minkään mene nyt. Hyvä, että kun liikennevalot pääsee, että kyllä ei tullut kovariin. Tämä nukahtaa. Nyt tämmönenkin on siis otettava huomioon, että kun se nukuttaa, niin kannattaa aina käydä siellä parkkissa. Kauankohan kestää. Mä oon saanut 300, paljon mä sakkoa saanut tässä, että mä oon nukkumaan. 30 kilometriä maaliin. Ei voi, ei oo, tuolla on jotain, niin saa sitten. Pitääkö mä mennä nukkumaan, että mä tossa on nukkumaan, vaikka aito on mentävä. Auto on mulle korjaa. Onko se eläkyspaikka? Ei, polttoainetta saa. Mitä tietysti? Parkkipaikka, on siinä joku päivässä ollut. Saa sitä nukkua. Niin kyllä vähän sitten sanoin Tamperi, kun meni pimahtaa nyt äijä. Olis se siihen pitänyt ajaa auto varmaan siihen, missä se oli se auto ajettu. Miten sen saa nukkumaan sen? Että mä vois nyt nukkua hyvä videokuvaus. Nyt on pakko vaan painaa. Tää on siellä lunipaikka tuolla kyssällä, että siellä on maa. Mä haluan sinne, että maaliin. Tässä omalla autolla se olisi eri asia. Tää ei nyt tiedä, onko tää eri asia. Et nukahda, niin sitkeesti vaan yrität päästä maaliin. Alat väsyä ja niin alat kulta. Etsi paljon, jos sä voit levätä. Tää jää nyt sinun pimenee kohtaas. Kohta taas pimenee. Auto menee ja tyyppi on nukku niin nukuksis. Alat kulta taas aina 150 sakkoa. Välttelyrike. Ei, se on löydetty. Maali on lähellä. Etkä nukahda, etäkko tututko, nyt ei nukuta, nyt mennään maaliin, se jäädään tää lasti perille ja sit nukutaan. Nukutaan tässä pelissä, pois. Nukutaan kokonaan pois pelistä, ainakin joksiku aikaa. Mennään suoraan. Ei oo pitkällä enää, missä se on se maali. Se on tullut päässä. Voidaan päästä, etkä nukuta. Ei kun nukuta. Sitkeästi vaan ajat suomalaisena ajat perillä, et et nukahda täällä. Tässä on kääntyspaikka. Menet ja menet. Älä väsyä, ei pimene nyt. Ei pimene nyt. Valastuu uudelleen. Valastuu jo. Valastuu. Tuolla on maali. Sinne mennään. Tää on korjaamo, mutta ei nyt mennä korjaamo. Tää on oma auto. Et pimene, ei pimene tässä vielä, ei pimene, ei, ei pimene, ei pimene, ei, ei pimene, pääse. Ohittaaksesi perävaunun pysäköinen, ei ole mitään ohiteta. Mitä tuli? Kohtuullinen sai, mitäs tuli sakkoja kolareista? Oi oi, vaurion rangaistus, 3 000. 3 000, ei mennyt miinuksessa. Kato, mä pääsin uudelle tasolle, 6. tasolle, jee, hieno homma. Sain 600 lisäpistettä, nousin tuolta seuraavalle tasolle. Edelleen
hintaa tai kuutostasolle pääsee aika hieno juttu silti. Tuli sit 7 000 rahaa, mutta 3000 vauhdia, 7% vauhdin rangaistus. Olis varmaan pitänyt mennä korjaamaan, olisin saanut rahat itselle ton vaurion tuon korjattua, niin jos ei tulis vaurion rangaistus, se oli pieni, mutta ei oma auto, niin ei vienyt korjaamaan. Hyvä hoidettu kohtuullisesti. Aikaa käytettiin, kyllä meni kuule kauhea matka, huhhuh. No tää oli tämmönen kokemus. Oho, mä saan uuden tämmösen ottaa nyt, minkä sotetaan, että mulla olisi talouden ajo. Jos jopa 10% polttoainetta säästyy perävaunulla ajettaessa. Jopa 10% säästyy ajettaessa vapaan. Parannettu tämä ajotaito auttaa sinua minimaalla polttoainetta. Mitäs siinä väliä kuin oma auto? Tärkeät toimitukset avattu, 3% korkeampi palkkia tärkeä. Sitten kun saa oman auton, niin sitä voisi vaikuttaa. Juuri ajoissa, helposti särkyä vastaan. Arvokuljetus. Palkki on 5%, joka on arvokuljetus. Särkyä vastaan. Juuri ajoissa, mitä tee pitkä matka pääsee. Se saa vielä pitempiä matkaa. Mä otan ton taloudellinen ajo kuitenkin, niin ei siitä saa yhtään kokemuspisteitä tossa. Juuri ajoissa saisin tosolla 2, saisin 10% korkeampi. Mä otan tähän, hyväksyn tän ajoissa. Joo, mä laitan sen. Juuri ajoissa palkittua. Nyt mä saan kiireelliset toimitukset avattu. 6% korkeampi palkki, 3% korkeampi tärkeä toimitus, 10% korkeampi palkki, kiireisin kuljetus, 30% kokonaispiste bonus, kiireisin toimitus, 2%, en tiedä, että on aika kiireellistä, tuleeko niitä juuri ajoissa, mutta ainakin paremmat rahat, mitäs täällä on sitten, ai tää nousee noin paljon. Joo, saa sitten kokonaispisteet koetuksia enemmän. Joo, semmosia laitettiin siihen seuraavaan kertaan. Vähän lisää. Urakehitys, mites tää urakehitys meni? Tää vähän notkahti nyt tossa alas. Tänään ajettiin tosta pisteestä tonneja. Tosta pisteestä päästiin tosta noin pari tosta matkasta tonne. Vähän meni ylöspäin taas. No hyvä. Mitäs täällä sitten on meillä nyt rahatilanne? 51 000 on, että mites tuo rekanosto vielä, että katsotaan se vielä rekanosto tästä, että joo, noin. Ja oli, täällä oli se Scania myymälä, esimerkiksi vieraalla liikkeessä, katsotaan paljon se maksaa, muista enää yhtään se maksaa. Tämä on 100 000 paikkeen se kai oli. Ei, vitsi, maksaako se 112 000 toi auto? Ei, mä saan vielä pitkään aikaa. Joku piti maksaa alle 100 000. Saanko sen toisen auton sitten? Sen saa, mutta sekään ei ole näyttää saman tehosia. Joo, niin se on, ei niissä ole mitään muuta kuin väri, vaan eri värinen. Tuossa on R, tuossa on TL, onko toi joku vaihteessa, mikä toi R? Eikö se on sarja? Kuulpa näköä. Väri on punainen toisessa ja ei edes paljon eroa. Tuossa edes on erilaiset valot. Vähän eri eroa. Seuraava sarja siinä ei pääse, kun taso 10 pitää olla, että saa. Onko se tehokkaan pitää olla? 360 heppaa, no ei ole siinäkään mitään tehoeroa. Siinä on vaihdelaatikko erilainen. Tässä on samanlaista kuin olisi, mutta tuossa on eri vaihdelaatikko. Ja hintaa. Ei se tääkään oikeastaan. Tässä olisi vasta semmoinen auto, minkä mä oikeasti. Se on 162 000. Mikä se on nyt kaikki, kun nää, nää on niinku akselien määrä. Miten toi on tommonen, toi kaksakselinen toimii. Ja siinä on tehoa noin paljon, vaikka se on noin. Mikä siinä on se, että tekee sen tehon? Tai sitten mä ostan jonkun toisen merkissä. 112 000 maksaa tää auto. Kyllä lähdetään liikkeelle. Sitten ei tule lähiaikoina tätä autoa. Mennään toiseen
prekanostu liikkeeseen vielä. Oliko se Iveco? Oliko se Iveco? Se Mersu on varmaan kallis. Mennään tänne Iveco. Oliko tää se toinen? Kyllä. Tuossa olisi muitakin kauppoja. Iveco. Tää on se 96 tonnia. Jos toi maksaa 112 tonnia, tää maksaa 96 tonnia. Niin tää olisi aika paljon halvempi. Tämä. Onko toisessa paljon tää maksaa? Toi olisi 113 tonnia, toi Iveco. Toi on 140 heppaa isompi moottori tossa. Tässä Ivecossa. Aha. Toi on 310 heppaa ne Iveco. Tossa on suoja tossa päällä, polttoainesäiliön päällä. Ja tossa ei oo suojaa tossa. Jos menee rikki polttoainesäiliön, niin sitten on polttoaine piha. Tossa on polttoaine, että se ei saa taso 12. No joo. Joo, ei taida tulla. Se oli 90 000, se 96, tai sitten on pakko ostaa se, jos ei sitä. Vielä neljä, mitähän ne on tässä, eikö täällä ole Dortmund, eikö se ole Lontoossa se asema? Me käytiin vaan Dortmundissa asti. Pariisiin kun mentäisiin, niin saataisiin sieltä. Ihmettä ei ole Pariisissakään löydetty sitä asemaa. Mikäs toi oli tuo Hollannin Mersu-asema? Osta internet. Ei. Eka nosto internet. En mä halua sitä. Ei. Vieraalle liikki. Silloin pitää omistaa vähintään 5 rekkaa ennen kuin voit ostaa verkosta. Okei. Vieraalle liikkeessä. Kyllä. Mikäs? Tää on 101 tonnia tää Mersu. Tää olisi kyllä kivemman näköinen. Tää olisi 12 000 halvempi kuin Scania. Saaks sit toisen mallin. Oho, tääkin on 105 tonnia vaan tämmönen. Siinä olisi 421. Mut ei enää saa. Ei, 14. Joo, tässä on polttoainesäiliöt, ei oo suojattu. Tossa ei polttoainesäiliöltä renkaan takana ole pakoputkittuja. Tossa on vähän hankalasti toi polttoainesäiliö. Isompi auto. Tää on 100 heppaa isompi. Se on vähän tämmönen. Tää ei ole paljon hintaeroa kyllä tähän. Että jos sanotaan 4 tonnia maksaa enemmän ja sitten saa jo 100 hevosvoimaa tehokkaampi. Tämmönen voisi olla hyvä 105 tonnia. No, se täytyy miettiä mikä ostaa sitten. Katsotaan sitten kun on rahaa 100 tonnia velkaa saisi, mutta emme nyt velkaa oteta. Joo, ei tiedä. Täytyy tallentaa tää tilanne. Tähän tallennetaan tilannetta. Joo, tallenna tämänhetkinen peli, kyllä. Mikäs tässä on? Tai tossa on uusi tallennus. Mikäs meillä oli? Niin, tää oli tää video. Videonumero mikä? Video 487. Video. 487. Tänään oli 01. Kai se 01 vieläkin on. 10.2.16. 19.9. Joo, tämmönen päivä ja tallennetaan se siihen. Kyllä. Ai jaa, se on toi perjantai kello.
poistamaan tuon tekstiä tuolla. No joo, tää oli tämmönen video. Tällä kertaa Euro Truckia simulaattoria tuli tunti 50 minuuttia meni tässä aikaa. Truck Simulator 25 osa 487 video ja Massekka 61 kiittää seurasta, oli aika ihme seikkailu tänään. Kiitos seurasta.